Omistamisesta ja tavarasta on kulttuurissamme tullut keino yrittää luoda itselleen identiteettiä. Materialismi on aikamme uskonto, josta etsitään sisältöä ja merkittävyyttä elämään. Minkälainen yhteys sitten vallitsee ihmisen sisäisen hyvinvoinnin ja hänen ulkoisen hyvinvointinsa välillä? Vai onko niillä mitään yhteyttä? Jos ulkoinen menestys ei välttämättä johda sisäiseen menestykseen, mikä sitten johtaa? Voi myös kysyä, seuraako sisäisestä menestyksestä automaattisesti ulkoinen menestys. Toisin sanoen, alkaako ihminen vaurastua, kun hän alkaa voida hyvin? Uudessa testamentissa on mielenkiintoinen kohta, joka sivuaa juuri näitä asioita. Etsikää ensin taivasten valtakuntaa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Käsitän, että kaikki tämä tarkoittaa juuri maallista hyvää. Sitä, minkä me länsimaiset ihmiset olemme korottaneet olemassaolomme sisällöksi, ja jonka avulla pyrimme rakentamaan itsellemme hyvän elämän. Tästä hyvästä sanotaan, että se annetaan meille. Se ei siis tule meille siten, että me tavoittelemme sitä, vaan se tulee meille ilman omia ponnistuksiamme. Näin Kristus kääntää arvojärjestyksen ylösalaisina ja tekee maallisesta hyvästä jonkinlaisen sivuasian. Sitä ei tule edes tavoitella, vaan se tulee ihmisen kohdalle, kun hänen arvonsa asettuvat oikeaan järjestykseen. Taivasten valtakunta. Puhuessaan taivasten valtakunnasta Kristus itse käyttää sanontaa, jota kreikan kielessä käännettynä tarkoittaa joko teissä tai teidän keskellänne. Se ei siis ole missään tarunhohtoisista taikamaaliin maailmoissa, vaan se on meidän sisällämme. Siitä sanotaan, että se on niin lähellä, että se on lähempänä kuin minua, kuin minä olen itse itseäni. Samalla se on jotain, joka on meidän keskellämme, siinä missä me elämme arkeamme. Se on jotain, joka on keskellä ihmisten välistä vuorovaikutusta. Se on siinä, mitä minä sanon sinulle ja mitä sinä sanot minulle. Se on siinä, mitä me teemme ja olemme toisillemme. Taivasten valtakunta liittyy totuuteen. Se on jotain, mikä on erittäin totta. Se paljastaa minut ja tekee minusta haavoittuvan. Siksi se on myös pelottavaa ja herättää kunnioitusta. En voi sitä ymmärtää enkä käskeä. Se ei tule, kun sanon, että sen pitää tulla. Mutta yhtäkkiä se on pehmeästi paikalla, pyytämättä ja käskemättä. Sen seurauksena kaikki muuttuu. Katso maailmaa uusin silmin. Mieleni täyttää ensin syvä rauha ja sitten valtava riemu ja kiitollisuus. Mikään kärsimys ei ole ollut turhaa, jos se on johtanut siihen, mitä saan kokea, kun taivasten valtakunta on läsnä. Taivasten valtakunta on jotain, joka on tekemisissä rakkauden kanssa. Se liittää ihmisiä yhteen ja luo läheisyyttä. Itse asiassa voi sanoa, että taivasten valtakunta on rakkauden valtakunta, joka elää uskossa, elää rakkaudessa. Uskossa eläminen on sen uskomista, että olen rakastettu. Vasta sitten, kun uskon, että olen rakastettu, voi rakastaa toisia. Taivasten valtakunta on jotain, mitä kaipaan syvästi. Syvällä olemuksessani on jotain, mikä ei näytä löytävän kotia maan päältä. On kuin ihmisyydessäni olisi jotain, mikä ei ole tänne tarkoitettu, vaan viittaa johonkin muuhun. Sisälläni on tilaus taivasten valtakunnalle. Niinpä siihen liittyy myös kotiin tulemisen tunne. Siinä löydän todellisen identiteettini. Siksi sanotaan, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Tämän kuvan voi löytää syvältä sisimmästäni, sieltä missä on todellinen identiteettini. Kaipaukseni kertoo tällaisen identiteetin olemassaolosta. Etsiminen. Etsiminen merkitsee suuntautumista johonkin, orientoitumista ja hakeutumista johonkin suuntaan. Etsiminen on sinnikkyyttä. Sitä, ettei luovuta, vaikka ei heti löydäkään. Se on sitoutumista ja uhraamista, valintojen tekemistä ja kärsimistä. Etsiminen on myös toivomista. Etsiminen on odottamista, kärsivällistä odottamista. Mutta se on myös aktiivista toimintaa, joka edellyttää kekseliäisyyttä. On löydettävä uusia luovia keinoja ja teitä hakeutua kohteen suuntaan. Usein etsimiseen sisältyy innokkuutta. Innokkuus on sitä, että ennakoi kohteen löytämisen yhteydessä tuntemaa iloa. Into on etsimisen käyttövoima, energia, joka saa jatkamaan takaiskuista huolimatta. Taivasten valtakunnan etsiminen on hellittämätöntä paloa sen selittämättömän totuuden puolesta, jonka olemassaolon aavistaa sisällään.
Taivasten valtakunnan etsiminen on totuuden etsimistä olevaisuuden sisimmästä luonteesta. Voi myös sanoa, että sen etsiminen on dynaamista prosessoimasta. Se on liikettä kohti jotain pikemminkin kuin perille pääsemistä jonnekin. Etsikää ensin taivasten valtakuntaa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Voisiko Kristus kenties tässä sanoa jotain tällaista? Etsikää ensin sitä, mikä on sisällänne, mikä herättää palonne, sitä, mitä ihmettelette ja mitä ette hallitse. Hakekaa rakkautta, luokaa yhteyttä, olkaa haavoittuvia ja totuudellisia. Paljastukaa, älkääkä piiloutuko läheisyydeltä, vaikka se satuttaisikin. Rakkaus tekee kipeää, mutta kipu parantaa. Olkaa sen tähden pieniä, avuttomia ja eksyneitä. Uskokaa, että teitä kannetaan, kun kaikki näyttää toivottomalta. Älkää koskaan heittäkö toivoanne, vaan tavoitelkaa sitä, mihin syvimmiltänne uskotte. Vaikka kaikki näyttäisikin mahdottomalta, tätä kaikkea voisi tarkoittaa taivasten valtakunnan etsiminen. Sisäinen menestys. Meidän ihmisten suurin strategia on siinä, että me usko, että meitä rakastetaan. Emme tiedä elävämme taivasten valtakunnassa. Emme siis tiedä, että meidät on tarkoitettu elämään siinä tietoisuudessa, että meitä kannetaan. Tämän vuoksi otamme elämän omiin käsiimme ja alamme rakentaa meidän valtakuntaamme. Tällöin rukouksemme on, tapahtukoot minun tahtoni myös taivaassa niin kuin maan päällä. Tämä tarkoittaa, että etsimme kaikkea tätä, sen sijaan, että luottaisimme siihen, että se annetaan meille. Kun astumme omaan valtakuntaamme, astumme samalla ulos mahdollisuudesta elää syvää elämää. Tämän puolestaan johtaa identiteetin menettämiseen. Ihminen ei löydä itseään todellista identiteettiään ja elämäänsä muualta kuin syvyydestään. Jos haluaa elää hyvän elämän, on elettävä syvä elämä. Ihmisen syvyys on hänen sisällään. Syvän elämän puuttumista ei voi kompensoida ulkoisen elämän ylikorostamisella. Ulkoisen menestyksen tavoitteleminen ja saavuttaminen ei tuo sisäistä menestystä. Menestyksellisessä elämässä on enemmän kyse sisäisestä menestyksestä kuin ulkoisesta. Ulkoiseen menestykseen takertuminen voi itse asiassa olla merkki sisäisen elämän epäonnistumisesta. Mitä suurempi tarve kerätä ulkoisen menestyksen symboleja, sitä suurempi on sisäisen menestyksen epäonnistuminen, joka sijoittaa kaiken ulkoiseen, menettää sisäisen, joka menettää sisäisen elämänsä, menettää sisimpänsä. Mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omakseen koko maailman, mutta menettäisi sielunsa, on Kristus kysynyt. Kun menettää sisimpänsä, ei usein tiedä sitä menettäneensä. Ihminen kokee elämänsä tyhjäksi ja kuvittelee, että tyhjyys johtuu siitä, ettei vielä ole saanut tarpeeksi kaikkea tätä. Monesti kyseessä ovat ihmiset, jotka eivät ole edes tietoisia minkään sisäisen elämän olemassaolosta. Lapsuutensa rakkaudettomissa kodeissa viettäneet ihmiset voivat olla täysin tietämättömiä omasta syvyydestään. Vai rakkaudellisessa vuorovaikutuksessa ihminen löytää oman syvyytensä? Kun se menetetään, kaivataan jotain, mutta ei tiedetä, mitä kaivataan. Kaikki tuntuu vain sanankuvaamattoman tyhjältä, tarkoituksettomalta. Tämän tyhjyyden täyttämiseksi tartutaan siten monenlaisiin keinoihin. Yhteistä niille kaikille on, että niiden tavoittelemisessa kyse omavastaisuudesta, siis juuri minun valtakuntani etsimisestä.